Tervetuloa taas tähän Ruohin tilaisuuteen, päiväkokoukseen. Ja Annelihan tässä puhuu ensin ja sitten mulla on puheenvuoro ja sitten illalla on vielä Tommi Lilja. Nämä on ollut valtavat kokoukset, kokoontumiset. Herran henki on ollut läsnä täällä ja ylistys on ollut ihan mahtavaa Andreas bändinsä kanssa täällä. Ollut hoitamassa sitä puolta, nostattamassa meidät Jumalan valtakunnan läheisyyteen, sinne temppelin läheisyyteen. Ihanassa virrassa ollaan saatu kulkea. Andreas, please, tulutko myöskin? Otetaan vähän ylistystä ja sitten Anneli pääsee puhumaan omasta aiheestaan tähän antamaan meille ymmärrystä taivaallisista asioista myös. Isä, kiitetään sun armosta ja rakkaudesta, ylistetään sun pyhää nimeäsi, vanhurskas Jumala, kaikki valtias, armollinen Isä. Sä oot meitä ohjannut tähän hetkeen, sä oot tuonut meidät tähän hetkeen, Herra, ja kun rukoillen kuljemme, niin sinä meitä ohjaat. Me nyt pyydetään sinun armoa ja rauhaa ja sinun voitelua myös Annelin päälle, soittajien, muusikoiden päälle ja laulajien, ketä täällä on mukana, Herra. Anna sun kosketuksen tulla taivaasta niin, että me näemme, Herra, sitä, mitä sä oot tekemässä meidän sydämissämme, että meidän sydämemme avautuisivat sinua kohti. Herra, me tarvitsemme sinua, me tarvitsemme sinun läsnäoloasi, Herra, enemmän kuin mitään muuta, että me pääsemme hengessä kulkemaan, niin kuin tuossa aamupäivällä opetettiin, Herra, että siinä pääsemme sinuun kuuntelemaan, missä voi pysähtyä, missä täytyy jatkaa matkaa, millä tavoin ja kenen kanssa myös erotella sekin asiat toisistaan. Kiitetään, Isä, sun valtavasta rakkaudesta. Olkoon tämä iltapäivä siunattu jokaiselle. Jokainen ihminen olkoon siunattu ja nekin, ketkä on vielä tulossa tänne, niin siunaa heidän matkansa ja kohtaamisensa täällä, että he saavat kokea sinun pyhän hengen läsnäoloa Jeesuksen nimessä. Aamen. Andreas, ole hyvä. Thank you.
Herrani, korotan
Kiitos Herralle. Hän on todella kaiken kunnian arvoinen ja sen arvoinen, että me korotetaan häntä. Se oli ihana kuulla tuossa Terhi siinä puheen alussa vai jossain vaiheessa sanoi siitä perhosesta ja perhosista. Mä en ole kuullutkaan tämmöistä selitystä, mutta vähän aikaa sitten kun mökillä oltiin, niin mä ajattelin, että mitä ihmettä toi perhonen lentää ja väkisin tunkee laukkuu ja vaatteisiin ja näin. Mutta sitten ajattelin, että kun se on tämmöinen, niin onko se niitä suruperhosia, tämä musta ja sitten valkoiset reunat, että mitähän tämä, ei tämä mitään tarkoita, mutta hys. Ja nyt mä tajun, että voi hyvänen aika, no sehän on sitä, että ne valkoiset reunat, surut lähtee ja ahdingot lähtee ja tulee se Jumalan kirkkaus. Että todellakin niin perhosia, ootteko te nähneet nyt sitten, niin miten onkin tänä kesänä niin ihmeellisesti, että se on semmoista profetaalista puhetta Jumalaa meille, että jotain on tulossa. Jotain hyvää, koska Jumala on hyvä Jumala. Hän haluaa, että me onnistutaan ja me menestytään. Ja mun aihe tänään on taivaallinen menestysteologia. Taivaallinen menestysteologia. Ja siitä, jos lähdetään liikkeelle tuolta Raamatun alkulehdiltä tai sieltä viidennestä Mooseksen kirjasta, puhutaan Israelin kansasta, nyt me perjantain, oliko se eilen oli, niin tässä vähän sitä puhuttiin, että kun meillä on ollut se Israel-päivä perjantaina, Israel on aina täällä meillä se rukousaihe ja Israelia me muistetaan ja Israel on Jumalan kansa. Nyt me katsotaan, mitä Israelin kansalle tapahtui siellä Mooseksen kirjoissa. Viides Mooseksen kirja ja luvusta 8 jakeesta, yksi siitä ihan alusta luetaan. Eli 5 Mooses luku 8 ja siitä alusta sanotaan näin, että noudattakaa tarkoin kaikkia käskyjä, jotka minä tänä päivänä sinulle annan, että eläisit, lisääntyisit ja pääsisit ottamaan omaksesi sen maan, jonka Herra valalla vannoin on luvannut teidän isillenne.
Ja sitten siitä vähän eteenpäin, jakeesta 6, jakeeseen 9. Noudata Herran sinun Jumalasi käskyjä, vaella hänen teitään ja pelkää häntä. Eli tämä pelkää tarkoittaa kunnioita, ei semmoista, että voi kauhistus mikä Jumala, vaan sitä, että me kunnioitetaan, koska hän on pyhä Jumala. Niin meillä on sellainen pyhä pelko, pelkää häntä. Herra sinun Jumalasi vie sinut hyvään maahan. Vesipurojen ja lähteiden maahan, jossa vettä kumpuaa. Siis ajatelkaa mikä lupaus. Vesipurojen ja lähteiden maahan, jossa vettä kumpuaa maan uumenissa, laaksoissa ja vuorilla. Vehnän, ohran, viiniköynnöksen, viikunapuun, granaattiomenapuun, oliiviöljyn ja hunajan maahan. Mitä Jumala on luvannut Israelille? Mitä Jumala lupasi silloin Israelille? Ja sitä jatkaa. Siinä maassa sinun ei tarvitse syödä leipääsi köyhyydessä. Eikä kärsiä puutetta. Siis Jumala sanoi, että ei tarvi olla köyhyydessä, eikä tarvi kärsiä puutetta mistään. No me voidaan sanoa, että tämä on menestystä. Jos ei tämä ole menestystä, niin mikä? Tämä on todella sellaista menestystä, mitä Jumala lupasi heille. Ja tämä luvatun maan saavuttaminen oli Israelille tavoitteiden täyttymys. Mutta se, että heille luvattiin, että saatte elää tämän kaiken keskellä Jumalan suojeluksessa ja läsnäolossa, niin se kertoo meille, minkälainen Jumala on. Mikä on hänen luonteensa? Mitkä on hänen ajatuksensa? Mikä on hänen tahtonsa meitä kohtaan? Jumalalla on hyvä tahto. Hän on, niin kuin täällä jo kuultiin eilen ja tänään, täydellinen rakkaus. Täydellinen rakkaus. Ja hän haluaa vuodattaa siitä rakkaudesta meidän elämään. Kaikkea hyvää. Hän haluaa siunata meitä. No, Jumala, Israelin kansasta piti tulla oikein tämmöinen malliesimerkki siitä, mitä on elää Jumalan läsnäolossa. Mitä on elää Jumalan omana, Jumalan huolenpidon alla. Ja se ei toteutunut tämä suunnitelma sen takia, että kansa teki väärät valinnat. Eikä siitä tullut sitten semmoista kansaa, tai sen vaellus ei ollut sitä, mitä Jumala alun perin tarkoitti sen olevan. Ja Jumala oli sen kansan kautta todella halunnut näyttää, että minkälainen Jumala hän on. Mutta nyt meidät on kutsuttu sille paikalle. Ja nyt kun mä sanon, että meidät on kutsuttu sille paikalle, niin tämä ei tarkoita sitä, että me oltaisiin tultu Israelin sijaan, sanottakoon se nyt tässä selvyyden vuoksi, että me ei olla tultu Israelin kansan sijaan. Ei ole mitään korvausta olemassa, niin kuin puhutaan, jotkut puhuvat, että on tämmöinen korvausteologia, niin Israelin kansa ei ole korvattu meillä, vaan se on edelleenkin Jumalalle rakas, tärkeä. Jumala tulee toteuttamaan tahtonsa sen kansan kohdalla, niin kuin hän on puhunut sen sanassaan. Mutta meillä myös on pääsy Jumalan läsnäoloon Jeesuksen veren kautta. Ja nyt nämä lupaukset, mitä on annettu Israelin kansalle, niin ne koskee myöskin meitä, koska Jumalan luonne, hänen ajatukset, hänen olemus ei ole muuttunut. Hän on edelleen sama tänä päivänä kuin hän oli silloin, kun hän lähti viemään Israelia sieltä Egyptistä eteenpäin. Ja me voidaan myöskin ajatella sillä tavalla, että kun Israel lähti Egyptistä kohti luvattua maata, niin tämä Israelin vaiheet, se kuvaa meidän hengellistä elämää. Eli sitä, että kun me ollaan lähdetty Egyptistä, me kuljetaan kohti sitä meidän hengellistä luvattua maata. Ja me joudutaan välillä kulkemaan myöskin erämaan kautta. Siellä on monenlaisia asioita, niin kuin Israelin kansalla oli. Ja Jumala kutsuu meitä luottamaan häneen siellä erämaassa ja sen erämaan keskellä. Hän kutsuu meitä luottamaan siihen, että hän vie meitä siihen maahan, mikä vuotaa maitoa ja mettä. Jumala haluaa antaa meille sen luvatun maan, jossa me todella saadaan olla menestyksekkäitä, jossa me saadaan nauttia kaikkea hänen hyvyyttä ja huolenpitoa. Ja tästä, että Jumala
pitää meistä huolen ja että tämä tarkoittaa, tämä on myöskin tarkoitettu meille tämä menestyminen, niin siitä löytyy vahvistus myös Uudesta testamentista. Jos katsotaan sieltä 3. Johanneksen kirje, se on se lyhin Johanneksen kirje siellä Raamatun lopussa, 3. kirje ja jae 3, siinä sanotaan näin, Johannes kirjoittaa, että rakkaani, toivon, että sinä menestyt kaikessa ja pysyt terveenä, niin kuin sielusikin menestyy. Se, että Johannes kirjoittaa tällaista, niin eihän turhaa näitä kirjoittele sinne Raamattuun. Se tuli Pyhältä Hengeltä. Ja kun Pyhä Henki sanoo jotain, niin hän myöskin tarkoittaa sitä. Ja se on voimassa myös tänään, niin kuin se lukee meidän Raamatussa myöskin tänään. Eli siinä sanotaan näin, että Jumala, että sinä menestyt kaikessa ja pysyt terveenä. Eli Jumala siis haluaa, että me menestytään kaikessa. Ei ainoastaan joskus, silloin tällöin ja jossakin asioissa ja joskus taas ollaan siellä maan raossa. Ei näin, vaan kaikessa. Ja sitten tässä erikseen mainitaan vielä se, että ja pysyt terveenä. Se on Jumalan tahto meitä kohtaan, että me pysytään terveenä. Mä joskus ihmettelen, minkä takia juuri Jumalan kansassa on niin paljon sairaita ja köyhiä. Kun meidän pitäisi olla niitä, jotka on terveitä ja hyvinvoivia, koska me ollaan Jumalan edustajia maan päällä. Ja niin kuin Terhikin tuossa sanoi, meidän tehtävä on tuoda ihmisten nähtäväksi se, millainen Jumala on. Millainen on meidän isä? Kuka on meidän isä? Mitä hän meidän elämässä vaikuttaa? Mitä hän voi tehdä jokaisen ihmisen elämässä? Mutta sitten uskonnollisuuden henki. Se uskonnollinen henki sanoo tähän, että niin. Mutta kyllä Raamattu puhuu kärsimyksestä ja kärsimys se pitää meidät nöyrinä. Jos me aina vaan menestytään, niin me tullaan ylpeiksi. Kyllä meidän pitää myöskin ottaa ne kärsimykset ja oikeastaan niin kuin ajatella, että Jumala antaa ne kärsimykset meille sairauskin. Jos on, niin se on Jumalan antamaa, jotta se pitää minut nöyränä, etten mä ylpeilis. Olihan Paavalillakin lihassaan pistin. Tämä on se, mitä niin kuin aika usein sanotaan, mutta se on uskonnollisuuden henki se, joka näitä puhuu. Se on vihollisen henki, joka pyrkii turhentamaan Jeesuksen sovitustyön. Se, mitä Jeesus on tehnyt meidän edestä, kun hän on hankkinut meille pelastuksen, niin ei se tarkoita ainoastaan sitä, että mä synnyin uudesti ja just tulin siitä valtakunnan portista sisälle. Ja sit mä kärsin ja kidun siellä, että nyt on hyvä, mä pysyn niin nöyränä, kun mulla on niin kurjaa. Tämä ei ole se evankeliumi, vaan se pelastuksen evankeliumi on sitä, että siihen kuuluu terveys, paraneminen, vapaus vihollisen siteistä. Sillä, millä paholainen on yrittänyt meitä vangita ja kahlita, niin meillä on vapaus siitä. Meillä on vauraus ja toimeentulo, hyvinvointi Jumalassa. Jeesus on sen kaiken jo hankkinut meille valmiiksi. Me ei tarvitse ruveta enää suorittamaan sitä, vaan se on jo olemassa. Se on jo sellainen hengellinen todellisuus meidän jokaisen elämässä. Se kuuluu kaikille Jumalan lapsille. Ei puutu muuta kuin, että me otetaan vastaan ja sanotaan, että kyllä, kiitos. Eikä niin, että no enhän minä nyt, eihän mulle. Mutta kyllä, just sulle, just mulle. Ja koska Jumala on rikas isä ja antaja, niin se mitä hän antaa yhdelle, puutu toiselta. Hänellä on kaikille. Ei tarvi ajatella, että no kun minä saan, niin mites toi toinen. Jumala antaa kaikille, jotka vaan nöyrtyvät ottamaan vastaan. Siinä on se nöyryys, nöyrtyä ottamaan vastaan. Mutta tämä uskonnollisuuden henki pyrkii vääristämään sen kuvan Jumalasta, mikä Raamatussa on, siitä todellisesta isästä, rakkauden Jumalasta. Tämä uskonnollisuuden henki pyrkii kääntämään asiat kieroon, jotta me ei löydettäisi sitä Jumalan siunausta, jotta Jumalan valtakunta ei menisi eteenpäin, koska se vastustaa kaikkia elävää uskoa, elävää hengellisyyttä, Jumalan elävää todellisuutta. Se ei sallisi, että se pääsisi vallalle täällä Suomessakaan ja täällä maan päällä. Me löydetään kyllä Raamatusta sekin, että siellä puhutaan kärsimyksestä ja nöyryyttämisestä. Katsotaanpas
siellä puhutaan, mutta vähän eri mielessä, ei samassa mielessä kuin uskonnollisuuden henki puhuu. Katsotaan sieltä se 5. Mooseksen kirja, ja edelleen ollaan siinä luvussa 8. Niin siinä Mooses puhuu jakeessa 2 näin, Jumalan sanoja. Muista koko se tie, jolla Herra sinun Jumalasi on kuljettanut sinua autiomaassa näinä 40 vuotena nöyryyttääkseen ja koetellakseen sinua sekä tullakseen tuntemaan, mitä sinun sydämessäsi on. Tahdotko noudattaa hänen käskyjään vai et? Juuri näin. Jumala joutui nöyryyttämään heitä ja sallimaan heille koettelemuksia saadakseen selville, mitä heidän sydämessään oli, koska he kapinoivat Jumalaa vastaan. Tämä oli se syy, minkä takia Jumalan piti nöyryyttää heitä. He lähti ilomielin pois sieltä Egyptin orjuudesta. Mutta vaikean paikan tullen he ei kääntyneetkään Jumalan puoleen pyytämään apua, vaan tuo Egyptin sorto muuttui heidän mielessään Egyptin lihapadoiksi. Ja he alkoivat niinku kaipaamaan takaisin sinne Egyptiin. Vähän aikaa sitten olivat valittaneet, että mikä tuska ja hätä, ja halusivat ulos. Mutta jo taas mieli muuttui nopeasti, kun tuli tämmöinen vaikeus. Heillä ei ollut oikeanlaista suhdetta Jumalaan. He turvautuneet Jumalaan. He olivat nähneet, miten Jumala oli heitä auttanut siellä ja tehnyt ihmeitä heidän keskellään. Mutta siitä huolimatta he olivat päässeet siihen oikeaan suhteeseen Jumalan kanssa. Ja sen takia heidän sydämissä ei ollut syntynyt tätä oikeanlaista rakkautta Jumalaa kohtaan, eikä myöskään oikeanlaista luottamusta Jumalaan kohtaan. Ja se, että he ei pitäneet Jumalaa luotettavana, se oli loukkaus Jumalan näkökulmasta. Se oli loukkaus Jumalaa kohtaan. Jumala koki sen niin kuin loukkaavana. Jumalan piti saada selville, että mikä tämä kansa oikein on. Luottaako he vai eikö he luota? Mitä heidän sydämessä todella on? Ei Jumalan tahto ollut se, että he joutuisi erämaassa vaikeuksia koettelemuksiin, vaan Jumalan tahto oli se, että he pääsisivät suorinta tietä sinne luvattuun maan. He olisivat onnekkaita ja he turvautuisivat Jumalaan ja se erämaa taivaalla olisi mahdollisimman lyhyt, mutta näiden ihmisten valintojen tähden he joutuivat kiertelemään siellä erämaassa ja kokemaan koettelemuksia. Mutta siinäkään tilanteessa Jumala ei jättänyt heitä. Jumala sanonut näin, no menkää sitten sinne ja kierrelkää siellä, mä menen tästä toiseen suuntaan. Vaan Jumala lähti heidän kanssaan sinne erämaahan. Hän oli heidät kutsunut omaksi kansaksi, hän rakasti heitä ja hän oli heidän kanssaan. Ja kun he siellä erämaassa vaelsi, eihän koko aika joutuneet olemaan siellä ahdingoissa ja koettelumuksissa, vaan heti kun he teki parannuksen, Jumala muutti tilanteet. Ja taas he sai kokea, miten ihmeellinen Jumala on, miten valtavan suuri hän on ja miten hän niin kuin pitää omista huolta. Vaikka he olivat niskureita, niin he sai syödä mannaa, taivaan ruokaa. He sai kalliosta vettä. Ei vaatteet kulunut, eikä jalat turvonut pitkästä kävelemisestä huolimatta. Eikä he kuolleet käärmeen pistoihin, vaan kun he katsoivat sitä käärmettä, joka nostettiin sinne tangon päähän, mikä oli kuva Jeesuksesta ristillä, niin he sai parantua. Ja monella tavalla Jumala piti heistä huolen ja piti heidät siellä hengissä ja antoi kaiken, mitä he tarvitsivat, että heillä oli se toimeentulo siellä erämaassakin. Mutta se luvattu maa jäi saavuttamatta niiltä ihmisiltä, jotka vaikka oli nähneet tämän Jumalan kirkkauden, vaikka oli saanut nähdä sen Jumalan huolenpidon, niin silti kieltäytyivät tottelemasta Jumalaa ja halusivat palata sinne Egyptiin, mennä sinne epäuskoon. Ja se oli Jumalan silmissä todellakin niin kuin hänen pilkkaamista. Ja sen takia nämä ihmiset menetti menestyksen. Mutta ei tämä ole kuva meille siitä, että meillä pitää olla kärsimyksiä, ahdistuksia ja sairautta, että me pystyttäisiin nöyränä. Jumala nöyryytti sen takia, että he hyvällä kääntyneet hänen puoleensa, eivätkä suostuneet siihen hänen tahtoonsa. Jumalan täytyi sen takia koetella, mitä siellä sydämessä oli. Ja nämä, jotka sitten eivät kuitenkaan siinäkään, senkään jälkeen kääntyneet Jumalan puoleen, jäi erämaahan, niin kuin siellä psalmissa sanotaan, että niskoittelijat saavat asua kuivassa maassa. Eli niskoittelijat saavat asua kuivassa maassa. Ei se niille ole varattu, jotka haluaa seurata Jumalaa. Ei se meitä varten ole, jotka halutaan
antautua hänelle, jotka halutaan niin kuin tehdä hänen tahtonsa. Jos me etsitään Jumalan kasvoa, jos me tahdotaan tehdä hänen tahtonsa, niin ei me jouduta asumaan erämaassa. Joskus voi tulla elämässä ajoittain hetkiä, että tuntuu siltä, että no nyt ei se Jumala ei näy niin kuin missään, ei tunnu niin kuin mitään, missäköhän se Jumala on, ollaanko niin kuin erämaassa, mutta ei me jäädä sinne. Jumala on meidän kanssa ja hän meidät johtaa sieltä pois, vaikka me ajoittain siellä oltaisiin, niin Jumala johtaa meidät sieltä pois. Mutta tämä uskonnollinen henki, se oikein jahtaa Jumalan omia sinne erämaahan. Se oikein jahtaa, se meidän mieliin pyrkii syöttämään, jos me ollaan niin kuin eilen Tommi sanoi siitä, että vihollinen hyökkää silloin, kun me ollaan heikoilla. Se on just totta. Nämä vihollisen demonihenget oikein vahtii, että milloin me ollaan heikko, ehkä fyysisesti, psyykkisesti, ehkä jotenkin hengellisestikin, niin silloin, jos on se heikko tilanne, me ei olla niin vastustuskykyisiä, niin ne mielellään hyökkää. Ja ne hyökkää sinne meidän mieliin syöttämään sitä, että kuule, ei tämä ole Raamatun mukaista, että ollaan niin kuin menestyksekkäitä. Ei tämä ole Raamatun mukaista, että ei ole mitään ongelmia, kaikki vaan on hyvin. Siinähän ylpistyy. Siinähän ylpistyy ja tulee välinpitämättömäksi. Täytyy näitä ihmisen elämään kuulua. Raamatussakin sanotaan, näinkin Jeesus sanoi, että joka tahtoo seurata minua, ottakoon ristinsä ja kantakoon sitä. Ja eihän se sitä tarkoita, että me otetaan se risti, että me ollaan oikein niin kuin kuria ja surkeita ja Jumalan kansa kulkee niska limassa täällä. Vaan se tarkoittaa sitä, että otetaan se risti, että se oma liha pannaan siihen ristille ja astutaan hengessä siihen Jumalan todellisuuteen ja otetaan vastaan kaikki se hyvää, mitä hän on meille varannut ja valmistanut ja mennään sen kanssa eteenpäin. Mutta uskonnollinen henki syöttää semmoista vääränlaista kuvaa meidän mieliin. Se sanoo, että menestys on sitä, että se ajattelee sen menestyksen hyvin kapea-alaisesti, että se on tämmöistä aineellista hyvinvointia ja aineellista vaurautta ja sitä vaan niin kuin halutaan hankkia toisten kustannuksella, jotta voitaisiin käyttää sitä lihan himoissa. Se syöttää meidän mieliin, että kuule se on tämmöistä, se on sitten sitä lihallisuutta ja maailmallisuutta ja lihan himoja ja semmoisen ei meidän pitää mennä. Vaan mieluummin ollaan köyhiä ja kerjäläisiä, jotta ollaan oikein hurskaita. Mutta ei tämä ole Jumalasta. Se hyökkää tällä tavalla niin kuin uskovia ihmisiäkin kohta, että me ajateltaisiin näin ja ei vaan noustaisi siihen, mihin Jumala on meitä kutsunut. Se rakentaa meidän mieliin semmoisia mielenlinnoituksia helposti, vääriä ajattelutapoja ja asenteita, ja sitten se kätkeytyy niiden taakse, ja sieltä se sitten tuikkii näitä nuoliansa sinne meidän mieleen. Mutta jos joku on sitä mieltä, että Jumala haluaa meidän elämän koettelemuksissa, että Jumalalta tulee nämä sairaudet, jotta pysyttäisiin nöyrinä, niin ei pidä sitten pyrkiä pois sieltä koettelemuksesta. Mä en ole nähnyt yhtään ihmistä, joka ei pyrkisi pois. Ei pidä mennä sitten lääkäriin hakemaan apua siihen, jos Jumala kerran haluaa olla sairas, niin oo sitten sairas, älä hae lääkkeitä siihen. Tai jos ei ole toimeentuloa, niin älä yritä sitä toimeentuloa hankkia tai parantamaan sitä, koska silloinhan sä teet Jumalan tahdon vastaisesti, jos se on Jumalan tahto, sä tällä tavalla elät. Mä luin tässä joku aika sitten yhdestä pariskunnasta, jotka oli mies ja nainen, mies ja vaimo. He oli Jumalan valtakunnan työssä. He oli tehneet sitä jo vuosia, sitä Jumalan valtakunnan työtä, ja he oli todella köyhiä. He oli niin köyhiä, että heidän piti aina niin kuin pyytää toisia ihmisiä antamaan heille varoja, että he tulisi toimeen ylipäätänsä ja saisivat ruokaa. Ja he olivat saaneet ennen siihen palvelutyöhön ryhtymistä, niin he olivat saaneet sellaisen profetian, että te tulette elämään jatkuvasti kädestä suuhun. Ja oli ajatellut, että se tarkoittaa, että joo, me ollaan niin köyhiä oikein uskon varassa, että me kädestä suuhun eletään ja sitten ihmeellisesti saadaan aina se millä me niin kuin sitten tullaan toimia päästään eteenpäin. Ja sitten aiheutti heidän elämässä sen, että he tuli katkeriksi Jumalaa kohta, että minkä takia meidän tarvii elää tällä tavalla ja toiset saa menestyä. Ja sitten he kohtasivat tämmöisen
jo niin kuin aika pitkälle edenneen Jumalan palvelija, jolla oli hyvä ymmärrys Jumalan valtakunnan asioista. Hän selitti heille, että ei tämä on siis täysin Raamatun vastainen käsitys, mikä teillä on. Tämä on täysin Raamatun vastainen profeetia, niin sanottu profeetia. Ei Jumala ole ollenkaan tällaista tarkoittanut teille, vaan Jumala on tarkoittanut, niin kuin, jos te uskossa elätte, niin Jumala on myöskin tarkoittanut, että hän antaa teille se, mitä te tarvitte siihen uskossa elämiseen. Ja kun he ymmärsivät sitten sen, että he on nyt omaksunut niin täydellisen harhakäsityksen Jumalasta ja elänyt niin kuin ihan virheellisessä ajatusmaailmassa, ja he pääsivät niin kuin sitten muuttamaan ajatuksia, niin sitten he pääsivät suuntaamaan elämässä oikeaan suuntaan. Mutta tämmöisiä ihmisiä on tänä päivänäkin Suomessa, jotka niin kuin ihannoi sitä, että mitä kurjemmilta me näytetään, sen hurskaampia me ollaan. Ja johan nyt järkikin sanoo sen, että ei tämä tuo mitään kunniaa Jumalan valtakunnalle. Ei se niin kuin korota sitä, että minkälainen isä meillä on. Ai tuommoinen isä, että tuolla ne kärsii. Kuka haluaa tulla Jumalan valtakuntaa? Kun tämmöistä, jos näkee, että Jumalan kansa elää tämmöisessä elämässä. Mutta monet luulee, koska tämä uskonnollisuuden henki on semmoinen henki, että se käyttäytyy hyvin hengellisen näköisesti. Se niin kuin näyttää siltä, että se esiintyy hyvin hengellisesti. Monet luulee, että tämä on aivan oikea oppi. Ja sitten niin kuin, haluaa tarttua tähän oppiin. Mutta se on kyllä niin kaukana Jumalasta kuin itä on lännestä. Ja mitä tulee tuohon Paavalin pistimeen lihassa, mä sitä olen miettinyt jonkun kerran sitä, että mikä se on. Sitähän on perusteltu, että se olisi sairaus. Mä en itse usko, että se on ollut sairaus. Siinähän Raamatussahan puhutaan, Paavali puhuu siitä asiasta semmoisessa kohdassa, kun hän puhuu siitä, että miten paljon hän on kestänyt vainoja ja ahdistuksia ja kaikki se, mikä on Paavalle tuottanut sen, niin kuin ne ahdingot, niin se on se, että kun hän on ollut niin antautunut Jumalan valtakunnan työhön, niin vihollisen henki on saanut ihmiset vastustamaan häntä ja vainoamaan häntä ja sen hänen uskonsa tähden. Ja se on se Paavalin ahdistus. Ja siinä tilassa Paavali on ollut heikkoudessa, kun häntä on runnoiltu ja pahoinpidelty ja kiusattu ja tehty. Ja hän on ollut haaksirikoissa ja merellä ja hädässä ja vaikka missä. Niin nämä on niitä Paavalin elämän ahdistuksia. Ja mä oon jotenkin niin kuin ajatellut, että se, että Paavali on ollut niiden takia heikkouden ja pelon vallassa, niin se on sitä pistintä, mikä hänen lihassa on, kun Herrahan sanoi hänelle sillä tavalla, että hän näyttää Paavalille, miten paljon Paavali joutuu kärsimään hänen tähden, Herran nimen tähden. Herra sanoi tämän Paavalille silloin hänen tullessaan uskoon. Ja mä uskon, että se liittyy siihen nyt tämä Paavalin pistin. Mutta oli se nyt sitten ihan mikä tahansa. Se oli annettu Paavalille sitä varten, että hän ei ylpeilisi niiden suuremmoisten ilmestysten tähden, joita hän oli saanut. Hän oli saanut päästä käymään taivaassa. Hän oli nähnyt valtavia asioita, joista ei ole lupa puhua. Ja on vaaraa, että ihminen ylpistyy. Niin sen takia se oli, että Paavali ei näiden tähden ylpistys. Mutta jos me ajatellaan itseämme, niin kuinka moni meistä on saanut niin suuremmoisia ilmestyksiä, että on vaara, että me sen tähden ylpistytään. Ollaanko me oltu niin lähellä Jumalaa, että Jumala olisi näyttänyt meille niin valtavia asioita, että nyt on todella vaara, että ylpistytään, niin kuin Paavalilla oli tämä tilanne. Taikka kuinka moni, joka sairastaa, niin kokee, että nyt mä oon oikein sit Jumalan voimassa ja väkevä, ja nyt mä haluan tehdä tätä Jumalan valtakunnan suuria asioita. Mä en yhtään tällaista ihmistä nähnyt, joka siinä tilanteessa sanoo, että nyt mä olen niin heikko, että nyt on Jumalan voima minussa oikein voimakkaasti näkyvissä ja saa toimia mun kautta. Kyllä yleensä niin on, että kun ihmiset sairastaa, niin yleensä siihen etsitään apua ja mennään petin pohjalle, taikka nyt jos ei ihan sinne tarvitse mennä, niin kuitenkin ei se oikein ole semmoista, että siinä voimassa lähettäisiin liikkeelle. Eli kyllä tämä niin kuin syöttää niin järjettömiä asioita, tämä uskonnollisuuden henki. Että jos me oikein ajatellaan sitä, niin hei herätys! Että ei lähdetä uskomaan siihen,
Meidän täytyy ymmärtää se Jumalan lupaama menestys Jumalan näkökulmasta käsin. Me tarvitaan siihen pyhän hengen antamaa ilmestystä, että me ymmärretään, kuka Jumala on, millainen hän on, mitä varten hän on meidät luonut, mihin hän on meidät kutsunut, minkälaisen päämäärän hän on antanut meille, mitä hän tahtoo meidän elämän kautta tehdä ja miten hän haluaa tuoda sen hänen tahtonsa näkyviä valtakuntansa leviävän täällä maan päällä. Monet uskovatkin soveltaa Raamattua vähän niin kuin sillä tavalla ajallisesta näkökulmasta. On aika kiinnittyneitä tähän näkyväiseen materiaaliin ja kaikkeen siihen, mikä silmään näkyy ja korvaan kuuluu, mitä järki voi ymmärtää. Katsellaan niin kuin ajallisesta näkökulmasta käsin, mutta silloin helposti menetetään se siunaus, mikä Jumalalla on meitä varten. Jumala on luvannut meille, Jumala kutsuu meitä siihen yliluonnolliseen todellisuuteen, niin kuin Terje puhui tässä siitä hengen todellisuudesta. Se on todella meille kutsu tänä päivänä. Jumala haluaa, että me nyt jo astutaan siihen, että loppuu tämä tällainen niin kuin lihaan tuijottaminen, lihallinen kristillisyys, että me ymmärretään, mikä on se hengellinen todellisuus, mikä on se Jumalan luonnollinen, mikä on meille yliluonnollista. Mutta kun Jumalan henki on meissä, niin sen pitäisi tulla meillekin luonnolliseksi. Eli Jumala haluaa meidän temppeleissä tulla jo esille. Että pannaan jo pois se, mikä meitä painaa ja estää ja sito. Ja annetaan niin kuin Jumalan oikeastaan räjäyttää meidät. Jos ajatellaan silloin kun Jeesus oli siellä erämaassa ja hän ruokki ne 5000 ja toisella kertaa 4000, niin joku ystävä sai siitä tosi ihanan ilmestyksen. Jumala puhui hänelle ja sanoi, tiedätkö mitä tässä oikeastaan tapahtui, kun Jeesus mursi ne leivät ja siunasi. No mitä? Jumala sanoi, että Jeesus mursi luonnollisen rajat. Jeesus mursi luonnollisen rajat. Eli meitä ei ole tarkoitettu elämään luonnollisissa rajoissa. Me ollaan lähtöisin yliluonnollisesta. Ja me joudutaan elämään täällä maan päällä, mikä on niin kuin rajallinen, missä on rajallinen todellisuus. Mutta kun me ollaan tultu uskoon, niin ei ole enää tarkoitus, että me edetään siinä rajallisessa todellisuudessa ja näiden asioiden rajoittamana, vaan me eletään tässä rajallisessa todellisuudessa yliluonnollista elämää. Ja me annetaan pyhän hengen murtaa meissä ja meidän mielissä ne luonnolliset rajat, jotta Jumalan todellisuus pääsee tulemaan ja täyttämään meidät. Ja me saadaan astua siihen ja meidän elämästä näkyy se Jumalan kirkkaus ja se kutsuu, niin kuin täällä on sanottu nyt useamman kerran, että kyllä ihmiset haluaa tulla Jeesuksen luokse, kun he tietää millainen Jeesus on, kuka hän on ja mitkä hänen ajatukset on ihmisiä kohtaan, niin me ollaan niitä edustajia, me ollaan niitä käsiä, jalkoja, hänen kuvia. Me ollaan niitä hänen asianajajia täällä maan päällä. Ja meidän kautta pitäisi näkyä nyt se, kuka Jeesus on, mitä hän ajattelee meistä. Että hän ei ole tullut tuomitsemaan, vaan hän on tullut nostamaan ja vapauttamaan meidät. Hän on tullut pelastamaan ja parantamaan. Jumala on todella luvannut meille menestykset, kun me kunnioitamme häntä ja elämme hänen tahdossaan. Se on kirjoitettu moneen Raamatun kohtaan. Esimerkiksi tämmöinen kuin psalmi 1, alkujakeet, jakeet 1-3 sanoo näin, että autuas eli onnellinen, se mies, joka ei vaella jumalattomien neuvon mukaan, ei viivy syntisten teillä eikä istu pilkkaajien parissa, vaan on mieltynyt Herran opetuksia ja tutkii sitä päiviä oin. Hän on kuin vesipurkki. Purojen ääreen istutettu puu. Ajatelkaa, puu, joka on kun istutettu vesipurojen ääreen, koko aika saa sen voimansa ja veden sieltä purosta, niin tällainen puu, joka antaa hedelmänsä ajallaan, kun se puro saa sen, kun se vesi, puu saa sen ravinnon sieltä purosta, sen veden ja ravinnon maasta, niin se myöskin antaa hedelmänsä. Ja se antaa ne ajallaan, ei sen lehti lakastu. Se elää ja voi hyvin. Ja kaikki, mitä hän tekee, menestyy. Tämä on Raamatun sanaa, menestyy.
Se on ihan taivaallista menestysteologiaa. Ei mitään sellaista vihollisen uskonnollisuuden hengen syöttämää teologiaa, menestysteologiaa, vaan Jumalan menestysteologiaa. Ja siellä on toinenkin hyvä psalmi, semmoinen kuin psalmi 112. Tämä on minusta oikein ihana psalmi. Tämän otsikko on Herraa pelkäävän onni. Halleluja, autua se mies, joka pelkää Herraa. Ja on suuresti mieltynyt hänen käskyihinsä. Hänen jälkeläisistään tulee maan mahtavia. Aatelkaa. Oikeamielisten suku tulee siunatuksi. Eikö se ole ihanaa? Varallisuutta ja rikkautta on hänen kodissaan. Nyt saa oikein Raamatun sanan mukaan sanoa, että kun me pelätään ja kunnioitetaan Herra, niin meillä on varallisuutta ja rikkautta ja se on oikein. Siinä ei ole mitään pahaa, eikä siinä ole mitään hävettävää eikä mitään huonoa. Hänen vanhurskautensa pysyy iäti. Oikeamielisille loistaa pimeydessä valo, armollinen laupias, vanhurskas. Hyvin käy sen miehen, joka on laupias ja antaa lainaksi, joka hoitaa asiansa oikeuden mukaan. Hän ei ikinä horju, vanhuskaan muisto pysyy ikuisesti. Ei hän pelkää pahaa sanomaa, hänen sydämensä on vahva, hän turvaa Herraan. Hänen sydämensä on luja ja peloton, ja lopulta hän näkee ahdistajansa tappion. No niin, emme sitä tarvi ajatella, mutta se, että Jumala todella niin kuin täyttää kaiken sen, mitä me tarvitaan siihen Jumalan tahdon mukaiseen elämään. Hän antaa meille hänen rikkaudestaan. Eli tämä Jumalan tahdon seuraaminen tuo meidän elämään tuo menestyksen. Eikö se menestys ole siis sitä, että me tuotetaan kunniaa Jumalalle? Ja me kannetaan hedelmää hänelle. Eikö se ole se menestys? Tuotetaan Jumalalle kunniaa ja kannetaan hedelmää hänen valtakunnassaan. Sitten seuraa automaattisesti kyllä, että me myöskin kostutaan siitä itse. Sitten seuraa automaattisesti se, että meidän henki, sielu ja meidän fyysinen olemus voi hyvin. Koska Jumala varustaa meitä, jotta me voidaan tehdä hyviä asioita, niin kyllä me siitä kostutaan. Jumala on rikas antaja, hän antaa meille varastoistaan, ei siinä ole mitään pahaa. Me saadaan ottaa se kaikki ilolla vastaan. Mutta meidän huomio ja meidän odotukset ei ole kuitenkaan siinä, mitä me saadaan kootuksi itsellemme, vaan siinä, että Jumalan valtakunta menestyy. Eli me ei etsitä sitä, että nyt meidän liha voisi hyvin. Ja me saataisiin nautiskella omissa lihanhimoissa, vaan me etsitään sitä varten, että Jumalan valtakunta menestyy. Että me saadaan täyttää hänen tahtonsa. Ja Raamattu sanoo näin, että etsikää ensin Jumalan valtakuntaa, niin myös kaikki muu teille annetaan. Eli niin kuin Terhikin tässä sanoi, kun me etsitään Jumalaa ensin, hän hoitaa kaiken muun. Kun meillä on tämä oikea näkökulma, kun meillä on oikeat prioriteetit, oikea tärkeysjärjestys. Mutta se, että Jumala antaa meille hyvää, antaa meille menestyksen, se ei tarkoita, että meidän elämässä ei olisi koskaan mitään vastoinkäymisiä. Totta kai niitä on. Jo siksi, että me eletään vajavaisessa maailmassa, jossa tapahtuu kaiken näköistä, kun ei tämä ole vielä se täydellinen. Vaikka saadaan luottaa siihen, että Jumala meidät kyllä suojelee. Mutta sitten joskus voi olla, että tapahtuu vaikeita asioita, eikä me ymmärretä ihan heti, että minkä takia. Siltä se ei tarkoita, että me ei menestyttäisi. Ja ajatellaan nyt vaikka kahta hahmoa Raamatusta. Joosef, Jaakobin poika.
Ei kukaan normaali ihminen ajattele sillä tavalla, että oli se sitten menestyksellisestä, kun menestystä Joosefilla, että kun hänet heitettiin sinne vankikuoppaan, että kun ne veljet häntä oikein vihasi ja heitti sinne vankikuoppaan ja möivät muukalaisille ja sitten vielä siellä Egyptissäkin, niin Joosef joutui sinne vankilaan, niin kylläpä oli iso menestys. Kukaan ei ajattele näin. Ja sillä hetkellä, kun ne asiat tapahtuu, niin tuntuu, että miten tämä on mahdollista. Kuin tällaista saa käydä. Mutta kun Jumala on ajaton, niin Jumala eli jo siellä tulevaisuudessa ja näki sen Joosefin tulevaisuuden. Lopun perin Joosefista tuli Egyptin valtias ja hän pelasti monet kansat ja monet ihmiset nälän hädältä. Mikä menestystarina! Eikö ollut todella menestystarina? Siinä oli hetkiä, jolloin oli ahdingon aikoja. Mutta kokonaisuutena Joosefin elämä oli menestystarina. Ja toinen, Jeesus. Jeesuksesta sanotaan Jeremia 23:5 sanoo näin, että katso, päivät tulevat, sanoo Herra, jolloin minä herätän Daavidille vanhurskaan vesan. Hän hallitsee kuninkaana ja menestyy. Hän toteuttaa oikeuden ja vanhurskauden maassa. Eli Jeesuksen elämä oli menestys, ja siitä puhuttiin jo siellä vanhassa testamentissa tulee olemaan menestys, vaikka Jeesus joutui pahoinpidellyksi, Jeesus joutui surmatuksi, ja sillä hetkellä voisi ajatella, että tappio, mutta ei ollut tappio. Jumala näki, että menestys on. Jeesus heräsi kuolleista, Jeesus pelasti koko ihmiskunnan, mikä valtava menestys. Jeesus oli todellinen menestyjä. Me tarvitaan ihan semmoista mielenmuutosta, sitä räjäytystä tuonne meidän päähän ja mieleen, jotta me ymmärretään oikealla tavalla, että Jumala on varannut meille menestyksen ja mikä se menestys sitten on ja millä tavalla siihen täytyy suhtautua. Me tarvitaan sitä, että me päästään irti meidän tämmöisistä totutuista rutiineista ja opituista ajattelumalleista ja siitä ehkä niin kuin, mihin me ollaan kasvettu täällä semmoiseen ahtaaseen ajattelutapaan ja kuultu monenlaisia mielipiteitä ja ehkä omaksuttu niitä myöskin itsellemme. Ja mä tuossa kerron nyt, meillä oikeastaan musta oli hirveän hyvä juttu, tämä oli hirveän hyvä opetus tähän tämmöiseen ajattelutavan niin kuin irrottautumiseen näistä tämmöisistä totutuista ajattelutavoista, kun me saatiin Pekan kanssa pitää vähän kesälomaa tässä ja sitten viikon reissata, käytiin Lapissa. Ja me lähdettiin sinne sillä tavalla, että kyllä me niin kuin suunniteltiin sitä nyt jotenkin, mutta kun ei ollut oikein aikaa suunnitella ihan tarkkaa ja sitten ei haluttukaan ihan yksityiskohtaisia suunnitelmia tehdä, että mennään nyt, miten voimia riittää ja miten tämä nyt sitten näyttää. Ja me lähdettiin liikkeelle sillä tavalla, että me vuokrattiin asuntoauto, emme koskaan asuntoauto ollut ajettu. Se on varmaan ihmisille ihan tavallista yksinkertaista, mutta meille se ei ollut, koska me ei tunnettu oikein asuntoauton toimintatapoja. Ja sitten kävi vielä niin, että tämä, joka sen omisti, niin hänellekin se oli uusi, eikä hän niin kuin kauhean osannut meitä sit niin hyvin neuvoa siinä, ja me lähdettiin sillä liikkeelle. Mutta sitten kun me ajettiin eteenpäin, Jumala laski niin kuin sellaisen rauhan siihen vaan, ja lähdettiin sitten, ja kun me mentiin jollekin leirintäalueelle, niin sieltä tuli ihmisiä, että joo, tämän kanssa niin teette näin, ja sitten siellä aina tyhjennätte, ja siellä aina täytätte, ja noin toimitte, ja noin se hoituu. Voi kiitos Herra, hallelujaa. Ja sitten me taas jatkettiin eteenpäin, ja mentiin johonkin paikkaan, että nyt pitäisi löytää vähän ruokaa, että olisiko tässä, ai ei tässä oikein taida olla. Se sanoo se ihminen siellä, että no semmoista ja semmoistaksi te etsitään, jakaa kilometri taaksepäin, ja sieltä löytyy. Voi kiitos, hallelujaa Jeesus, kiitos ja ylistys. Ja sitten me jatketaan siitä, ja ajateltiin, että me mennään Norjan puolelle, koska niin ihmeellisesti Jumala johti, että just silloin päästiin vielä sillä viikolla, seuraavalla ei olisi päästy enää, mutta silloin päästiin rajan yli ja mietittiin, että mennäänkö me tohon suuntaan vai mennäänkö me sinne käsivarteen. Mulla oli vähän sellainen olo, että mennään tuonne eteenpäin ja Pekka katsoo aamulla karttaa ja tulee vaan nyt Herra nostaa vaan, että nyt tohon suuntaan noin. Joo, lähdetään sinne ja kun me mentiin siitä rajan yli, me päästiin oikein sujuvasti ja kuultiin, että käsivarressa oli 10 tunnin jono.
että pääsi rajan yli. Ja sitten ihana voi, miten me saatiin nauttia niistä maisemista ja ihmetellä sit Jumalan suuruutta, vaikka se oli vaan niinku pieni osa maapalloa, niin voi hyvänen aika se niinku kertoi siitä, että miten valtava Jumala, miten pieniä me ollaan hänen käsissä. Ja ne valtavat sellaiset vuoret ja vuonot ja kaikki, mitä siellä oli, niin se oikein niinku sielu lepäsi siinä. Ja sitten me mentiin semmoiselle leirialueelle, missä oli suomalainen pitäjä. Ja se sanoi, että no jos ei teillä ole kiire, kun me oltiin ajateltu, että me tullaan suoraan sit siitä tuosta päänsivusta Suomeen. Niin jos ei teillä ole kiire, niin älkää menkö sinne pöbelikköä ajelemaan, vaan menkää Jäämeren rantaa. Siellä on niin kauniit maisemat. Ja no meillä ei ollut kiire, niin me lähdettiin ajamaan sieltä. Ja se oli todella, todella sitten ihana. Ja päästiin Suomeen onneksi vielä ilman uutta koronatestiä, koska se oli aika inhottava testi. Ja siinä mä ajattelin sitten, ja monta muuta juttua tämmöistä tapahtui siinä, mitä me vasten puhuttiin keskenämme, että onpas tämä kummallista, että, tai tämä on niin kuin aika jännä, että niin kuin tämä siis niin sanotusti pienissä asioissa, meille ne oli tärkeitä asioita silloin, mutta niin sanotusti pienissä asioissa, niin Jumala niin tarkkaan ohjaa. Ja ohjasi ja näytti meille, että tämä on aika niin kuin jännä, että miten hän niin kuin näyttää meille, että me saadaan nähdä, että hän näin tarkalleen pitää huolta. Ja mä ajattelin siinä sitten, että tämä on muuten varmaan näin, että Jumala pitää tällä tavalla meidän arkipäivän elämässä meistä huolta kaikessa. Mutta me ei nähdä sitä, koska me ollaan totuttu näihin arkirutiineihin. Näinhän tämä menee ja tällä tavalla edetään. Niin me ei huomata, että ai tässäkin Jumala auttoi. Mutta nyt kun me oltiin vähän niin kuin tuntemattomassa ja uusissa asioissa siellä, niin me nähtiin se, että hei, miten Jumala ohjaa. Ei ollut semmoista totuttua rutiinia. Niin se oli niin kuin Jumalan puhetta, että näin mä pidän huolen. Ja sitten Jumala puhui niinku siitä myös, että tämä on vähän samalla tavalla meidän monien hengellisessä elämässä. Kun me vahvistutaan uskossa ja opitaan näitä Jumalan valtakunnan asioita, sitten voi käydä myöskin niin, että me totutaan niin niihin asioihin ja rutiineihin, että niistä tuleekin meille tietyllä tavalla kaavoja. Jos ei me olla koko ajan niinku hereillä ja valveilla ja etsitä Jumalan kasvoja, niin näistä hengellisistä kuvioista, mitä me on opittu, saattaa tulla meille tietynlaisia kaavoja, että no näin toimitaan nyt ja toi asia tarkoittaa sitä, jos joku tekee toisella tavalla, niin se on harhaoppi. Ja mä tiedän, miten nämä asiat on. Mä tiedän, mitä on uudesti syntyminen. Minä tiedän, mitä on pyhällä hengellä täyttyminen. Mä tiedän, mitä on armolahjat. Mulla on nämä ja noi ja mä toimin näissä. Ja tähän Jumala vastaa ja kaikkien pitää tehdä samalla tavalla. Ja eikä ole mitään uutta auringon alla. Eli meistä tulee vähän niin kuin tämmöisiä rutinoituja hengellisiä uskovia, rutinoituja sotilaita, jotka ei ehkä enää osaakaan oikein sotia, koska alkaa tulla ne omat ajattelutavat ja ne asiat meidän mieleen, jotka johtaa meitä. Ei ole sitä herkkyyttä kuulla, mitä Pyhä Henki sanoo. Ja sitten mä ajattelin, että tämä on todellakin näin, että meille helposti käy näin. Mutta Jumala haluaa herätellä meitä nyt siihen, että me oltaisikin valmiita astumaan vähän sinne tuntemattomaan. Helposti me sanotaan, että ei kun vanha on hyvä. Eilen Tommi esitti hyvin sitä, että kun me osataan jotain, niin me pysytään siellä airojen takana. Ja sitten se, mikä on tuolla eessä, niin se on semmoinen, että mitä tulee, mä en tiedä, mitä se on, mitä siellä tulee, niin pysytään vaan turvallisesti täällä airoissa ja airojen takana. Ei mennä mihinkään uuteen, ei hypätä siitä vedestä niin kuin Pietari hyppäsi, kun Jeesus kutsui hänet. Mieluummin ollaan tässä vanhassa ja pysytään sen hyvän ja pahan tiedon puun alla. Ja sitten nuo, jotka haluaa mennä eteenpäin, niin sanotaan, että ne on harhaoppisia. Niin ei meidän tarvitse sitten, se on hyvä syy meillekin, että ei tarvitse lähteä mihinkään, kun ne on väärässä ne toiset. Ja me ollaan niitä, jotka tiedetään, miten asiat on. Mutta tämä tieto voi jumittaa meitä sillä tavalla, että yhtäkkiä me huomataankin, että, että minkäs takia elämä on näin tylsää. Miksi ei elämässä tapahdu mitään? Miksi ei tapahdu sitä, mitä Raamattu sanoo? Minkäs takia meidän seurakunnissa ei ole Pyhän Hengen voimaa eikä virtaa? Miksi ei täällä virvotu? Miksi ei kukaan parane? Eihän se tule sieltä, jos me jäädään juntturaa, eikä lähdetä, eikä hypätä sinne Pyhän Hengen virta, eikä anneta Pyhälle Hengelle tilaisuutta toimia. Ja niin kuin
avarruta mieleltämme ja sydämeltämme. Jumalalla on niin paljon enemmän varattuna meille, kuin me osataisi kuvitellakaan. Silloin kun me ajatellaan, että jo mulle kaikki on tuttua, mä oon jo niin kuin kasvanut kristitty ja mä tiedän kaikki ja tunnen Raamatun, niin me ei huomata sitä, että enhän mä tiedä yhtään mitään. Jos me ajatellaan, minkälainen Jumala on, me ei todellakaan tiedetä yhtään mitään. Hän on niin valtava. Ja sitten Jumala kaiken aikaa luo uutta. Vaikka Jumala on sama kuin eilen, tänään, huomenna ja muuttumaton, niin silti hän ei ole jumittunut paikalleen, vaan hän on elävä Jumala, joka liikkuu eteenpäin, luo uutta. Ja lakkaamatta niin kuin tuo uusia asioita. Et musta oli niin ihana selitys, kun mä luin jostain tämän selityksen, mitä Jumala oli aukassut eräälle ihmiselle tästä ilmestyskirjan kohdasta, missä ne enkelit siellä Jumalan valtaistumen ympärillä on ja sanoo, että pyhä, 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 jatkuvasti. Ja hän ajatteli, mäkin joskus ajatellut, että kuulostaa aika tylsältä. Sanoo jatkuvasti yötä päivää, että pyhä, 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 pyhä. Että mitä tämä on? Mutta kun Jumala sanoi, tiedätkö mitä siinä todella tapahtui? Siinä tapahtui näin, että kun ne enkelit kiertää sitä Jumalan valtaistuinta, niin ne sanoo, että vau. Aina ne näkee koko aika Jumalasta jotain uutta. Ne näkee koko aika jotain uutta, mitä Jumala luo, ja ne ihmettelee. Ja siitä ihmetyksestä ja ihailusta ne sanoo, että vau, pyhä, pyhä, pyhä. Ajatelkaa, tämä on niin suurta, että tämä ei mene meidän päähän, tämä ei mene meidän järkeen, tämä ei mene meidän ymmärrykseen, mutta Jumala on meidän ymmärryksen ulkopuolella. Hän on meidän järjen ulkopuolella, sen takia me ei pystytä ymmärtämään eikä selittämään sitä millään. Mutta se, että me oltaisiin valmiita siihen, että Jumala saa räjäyttää sen meidän ymmärryksen. Ja nyt kun me ollaan täällä, niin me ei olla missä tahansa yhteen tulemisessa, missä tahansa kokouksessa. Me ei olla missään niinku täällä missään pippaloissa, missä me ollaan tapaamassa toinen toisiamme ja nautitaan yhdessä olosta. Vaan me ollaan tultu pyhän Jumalan eteen. Me ollaan tultu pyhän Jumalan läsnäolon. Me nautitaan siitä yhteydestä, mikä meillä on hänen kanssa ja hänessä keskenämme. Me odotetaan innolla, niin kuin Tommi Eile kysyi, että odotatteko te? Me odotetaan innolla sitä, että hei, mitä Jumala tekee, koska hän on täällä. Tämä on erikoinen kokous. Niin kuin kaikki kokoukset, joissa tullaan Jumalan läsnäoloon, ne on erikoisia kokouksia. Ne ei ole semmoisia, että me tullaan vaan ja kunhan mä nyt saan nähdä ton ihmisen tai ton ja sanoa, mitä mulla on kuulumisia ja kuulla toisen kuulumista. Ei mitään semmoista arkipäivästä, vaan se on pyhää. Se on pyhää. Se on suurta. Se on ihmeellistä. Se on täynnä rakkautta. Jumalan läsnäoloa, kun me vaan avataan sydämet ja annetaan hänen tuoda meille sitä, mitä hän nyt haluaa tuoda. Nyt on sen aika. Ei huomenna tai ylihuomenna, vaan nyt tänään. Jeesuksen nimessä, aamen. Kiitos Herralle. Nyt on käynyt monenlaisia aiheita. Jeesuksen tuntemista, ymmärtämistä, menestysteologiaa, taivaallista teologiaa, anteeksi. Ja sitten mä puhun pienen sysäyksen tästä pisaran vapautuminen vie vapauteen. Mitä se vapautuminen on ja missä tilanteessa sitä yleensä tarvitaan vai tarvitaanko sitä? Et onko se vapautuminen, onko se välttämätöntä tai tiedetäänkö, ymmärretäänkö me oikeasti mitä vapautuminen on? Tämä on sellainen sana, vapautuminen, että helposti käydään katselemaan seinille tai johonkin muualle ja mietitään, että no kyllä, kun olen lukenut siitä ja kyllä mä tiedän, mitä se on. Mutta tiedätkö ihan oikeasti? Onko täällä kalamiehiä yhtään? Oikeasti kala? Ei kukaan käy koskaan. No niin, hyvä. Joo, löytyy muutamia. Anteeksi. Kyllä, hyvä. Sekin on ihan hyvä homma. Eli kala kun ongitaan, se on ihan ok, mutta eihän sitä nyt raakanaa syödä, sitä suoraan syödä. Sehän putsataan ja perataan, eikö? Mitä sielujen kalastaja sanoo siinä, että
onko se asia homma hoidettu, kun kalastetaan sieluja ja mies on saatu uskoon tai nainen saatu uskoon, onko se siinä? Niin, siitähän se vasta alkaa ja kun ajatellaan kalaakin, niin sehän vähän haisee pahalle. Nyt katsoppas naapuri, että mistä se tuoksu tulee. Että onko se niinku onko meillä puhtaat jauhot pussissa, tarkoittaa käytännössä sitä. Vapautumista ei voi myöskään tehdä, jos ei ole tehnyt parannusta asioista tai niin kuin antautunut Jumalalle. Jos sä vaan mietit, että nyt mä tarvitsen jostain alueesta vapautumista, rukoile mun puolesta, niin se ei toimi. Elämän pitää muuttua ja Jumalan, tai sun pitää haluta, että Jumala oikeasti koskettaa sua. Silloin, jos et sä vapautumista halua, niin sä etsit kyllä niin kuin jotain muuta paikkaa sitten. Sä vaikka kokouksen aikaan, niin sä lähdet vaikka sitten vessaan tai johonkin muualle, että en mä halua kuunnellakaan tällaisesta asiasta mitään. Taikka etsit jonkun toisen seurakunnan, missä ei tästä asiasta puhuta. Mutta tämähän on Jumalan lasten leipää, niin kuin Jeesuskin paransi sen erään naisen tyttären, vapautti demoneista. Jeesus sanoi ensin tälle naiselle, että tämä on Israelin lasten leipää, että mä vain puhun heille. Mutta tämä nainen sanoi, että eikö Herrani pöydältä tippuvia muruja saa koirat ottaa sieltä. Hän ymmärsi sen, että Jeesuksella oli voima vapauttaa ja parantaa. Ja hän tuli Jeesuksen luo koko sydämisesti. Ja Jeesus sanoi, että mene, tyttäresi on vapaa. Et vapautumista ei voi tehdä, ellei ole antautunut. Ja siihen ei auta luonnolliset lahjat ja, niin kuin, ja psykiatria, sielunhoito tai tällainen, koska demoneita ei voi sielun hoitaa. Ne täytyy ajaa ulos. Ne on erinomaisia työkaluja sydämen haavojen ynnä muiden juttujen. Tarvitaan sielunhoitoa ilman muuta. Se on A ja O. Sitä tarvitaan joka tapauksessa. Mutta niillä ei ajeta demoneita ulos. Se on Pyhän Hengen voima, Jeesuksen veri, mikä vapauttaa. Vapautumispalvelu siirtää vihollisen voiman ja siitä vaikutuspiiriä pois sinusta Jumalan valtakuntaan. Sulle tulee enemmän tilaa Jumalan valtakunnalle ja Jumalan valtakunnan asioille, kun sä vapaudut. Pyhän Hengen läsnäolo, sun voima ja voitelu kasvaa, kun sä pääset vapaaksi asioista. Kolossalaiskirje 1.13. Jumala on pelastanut meidät pimeyden vallasta ja siirtänyt meidät rakkaan poikansa valtakuntaan. Sä oot kuullut jakeen, että kaikki, jotka huutavat Herran puoleen, pelastuu. Ja se tarkoittaa myös siinä, että vapautuu. Pelastussana tarkoittaa sitä, että vapaudutaan, vapautuu myös. Vapaudutaan vihollisen taakoista, tuomista taakoista. Ja joku voi sanoa, että mihin sä perustat tämän? No Raamattuun tietysti. Kaikkea me perustetaan Raamattuun, mutta sitten Pyhän Henki antaa ilmestystä asioista. Ja kun Pyhä Henki puhuu, jos Pyhä Henki pystyy sulle puhumaan, niin silloin sä pääset kärryille näistäkin asioista. Tämä on niin kuin tavallaan tuttuja. Kaikki demonit ovat saatanan käskyvallan alaisia. Ne vaikuttavat ihmisten elämissä pahoja asioita, sairauksia, katkeruuksia, murhia, anteeksi antamattomuutta. Ties vaikka kuinka paljon, voitte kuvitella vaan mitä niin kuin sielun vihollinen on tehnyt ihmisten ja omassakin elämässä. Ja demonit haluaa estää sinua pääsemästä siihen Jumalan kutsuun, mikä sulla oikeasti on. Ne haluaa jopa tappaa sinut, että sä et pääsisi siihen kutsuun. Ne haluaa vaikka tappaa jonkun sun sukulaisen, että sä murehtisit ja menisit siihen, ja että sun kutsu jäisi
toteuttamatta. Se on demonien työtä, sielun vihollisen työtä. Eli se ihminen, joka on demonien vaikutuksen alaisena, on saatanan valtakunnan vaikutuksen alaisena. Eli demoniset hyökkäykset ovat saatanan valtakunnasta kotoisin. Eli kysymys on ihmisen ruumiin hallinnasta. Nythän ei tarkoiteta sitä, että jos demoneita on sinussa, että sä olisit saatanan hallinnassa. Se ei pidä paikkaansa. Pyhä henki, kun asuu sinussa, sä oot Jeesuksen oma ja Jeesus hallitsee sinussa. Mutta sä voit olla jollakin osa-alueella saatanan vaikutuksen alaisena. Olisi sitten vihaa, katkeruutta, anteeksiantamattomuutta ja mitä lienee kaikkia, monia muita juttuja. Mä otan tällaisen lyhkäsen läpikäynnin tästä jutusta, koska me olemme pitäneet seminaareja, opetustilanteita ja jatketaan tuossa syksyllä vapautumisen ja eheytymisseminaarin pitämistä. Eri paikoissa Love Story-seurakunnassa ollaan käyty, kiitos Herralle heistä kutsuista myöskin. Ja monissa muissa paikoissa täällä on pidetty jo useita seminaareja ja pidetään jatkossakin. Mutta mä vielä tarkennan näitä. Kun Pyhä Henki on tullut sinuun uudesti syntymisessä, niin se on niin kuin sinetti, että sä kuulut Jeesukselle. Sä oot Jeesuksen oma, siis siinä ei ole kellään mitään sanomista. Jeesus sanoi, että minä en laske sinua mihinkään. Mä en laske sinua käsistäni, mä en laske sinua luotani. Raamatusta voitte lukea. Mutta demoneilla voi olla hallintaa mielen alueella tai mielessä tai tahdossa. Ja sitten kun vapautumista tapahtuu, niin sitten ne vapautetaan ne alueet Pyhän Hengen käyttöön. Siihen käyttöön, mikä Jumala on tarkoittanut. Efesolais 5 sanoo, meillä ei ole taistelu lihaa eikä verta vastaan, vaan taivaan avaruuksissa olevia henkivaltoja vastaan. Eli vaikka tässä puhutaan taivaan avaruuksissa olevista henkivalloista, silti demonit tarvitsevat kehon, missä he haluavat asua ja asuvat. Ja monesti sinä tai minä voimme olla se keho. Koska jotkut useimmatkin ihmiset, saarnaajat, opettajat ovat sanoneet, että 80% ihmisistä tarvitsee vapautumista. Mutta se 20%, luuletko, että sinä olet se 20%? 80% uskovista. Tämä oli hyvä pointti, koska uskomattomista ei voi ajaa demoneita ulos, taikka heidän pitää tulla välittömästi sit siinä tilanteessa myös uskoon. Ja sit, koska Jeesuksen veri ja Pyhän Hengen voimalla ajetaan demonit ulos, niin Jeesuksen veri voi suojella, ettei pahempaa tapahtuisi. Eli jos sä ajattelet, että sä kuulut siihen 20%, niin johtuuko se ajatus siitä, että sä pelkäät ja tarvitsisit vapautusta? Se onkin niin päin vaikka. No joskus on mietitty, aina puhutaan siitä, että ei pidä laskea käsiä kenenkään päälle. No, taikka jos on vaikka, ja ole varovainen siitä ja näin. No, varovainen pitää olla, jos ei omat asiat ole kunnossa. Mutta jos sun asiat on kunnossa, niin ei sulla ole mitään hätää. Syntiin me saatamme langeta joskus silti. Taikka tehdä erehtyä, mutta se ei tarkoita, että me oltaisiin niin kuin jatkuvassa synnin teossa. Mutta sitten jos sulla on asiat kunnossa, niin sulla ei ole mitään pelkoa laskea käsiä toisten päälle. Sä voit olla niin kuin vapaa siitä ja Pyhältä Hengeltähän sä sitten kuitenkin kysyt ja olet Jumalan edessä sen asian kanssa. Haluatko palvella ja pystytkö, onko se sun paikka olla sitten tekemässä sitä hommaa ollenkaan. Eli kaikenlaiset ihmiset tarvitsee parannemista, oli se sitten pappi, lukkari tai insinööri, opettaja, pastori, pastorit varsinkin. Niiden pitäisi ensimmäiseen saada se vapautumispalvelu, sitten vasta opettamaan.
No ihan oikeasti, tosi juttu. Eihän, mä tiedän seurakuntia, missä ensimmäinen, kun tulee uskoon, niin käydään eheytymis- ja vapautumiskurssi välittömästi. Et siitä päästään niin kuin syvä niin kuin hommia kiinni ja käsiksi, ja sitten sen jälkeen aletaan sitten tutustumaan enemmän Jumalan sanaa ja kaikki seurakunnan toimintoihin ynnä muihin. Niin se on selvä reitti. Ja sitten Jumala, sehän on prosessi, että niitä hommia tapahtuu ajan kanssa. Mä ensimmäisen kerran olin pari kuukautta ollut uskossa, mä vapaudun sukukirouksesta. Ja sen jälkeen niitä on tapahtunut, kuinka kauan tässä nyt lienee joku aika sitten, edellisen kerran tai viimeisemmän kerran. Ja se monta kertaa siinä välillä eri asioista. Mutta näistä sitten enemmän niissä kursseilla ja koulutuksissa tarkemmin. Yleinen, sit on yksi yleinen harhaluulo, minkä vihollinen on syöttänyt monien sydämen ja mielin. Vapautustyö korottaisi vihollista. Vapautustyöhän ei korota vihollista, vaan Jeesuksen veren voimaa, Jeesuksen sovitustyötä, mitä hän on Golgatan ristillä tehnyt. Halleluja! Jeesus iloitsee siitä, että sä oot vapaa. Jeesus iloitsee siitä, että me saadaan vapauttaa toisia, auttaa toisia vapauteen. Eli kerran vielä, että et voi olla uudesti syntynyt ja samaan aikaan vihollisen omistuksessa, mutta voit olla mielihalujesi vanki. Jatkuvasti, eikä halua tehdä parannusta asioista, taikka demonit vaikuttaa niin voimakkaasti, että muuten pääsee eroon muuta kuin, että rukoilla ja vapautetaan sinun demonien vallasta. Voi olla esimerkkejä sellaisia sukujuttuja, että joku, sanotaan, että iso isä kuoli tietyssä iässä, sun isä kuoli tietyssä iässä, ja nyt sulla on pelko itselläsi, että säkin kuolet tietyssä iässä. No onneksi sä oot ohittanut sen iän jo. Mutta kumminkin, niin mun suvussa oli silleen, että oli mun isoisän isoisä, heille tapahtui pahoja asioita. Sitten mun isoisä ja hänen veljensä kuoli, toinen sähkölankoja anteeksi, ja toinen kuoli sodassa. Mun isä lyötiin kirveellä, mun setä löi itse kirveellä polveen, metsässä meinasi jäädä sinne. Mutta mä vaan olen vapautunut siitä sukukirouksesta, kun tulin uskoon ja sillä siisti. Demonit ja ne mieleen voi tulla vaikka minkälaisia asioita, mutta se ei poista sitä mun vapautumista. Et sä oot pelastettu, kun sä tuut uskoon, mutta siitä se vapautumis- ja eheytymisprosessi alkaa. Että se on koko ajan menevä liike. Ja Pyhä Henki voi puhua siitä, vaikka sä olisit muistisairas, niin Pyhä Henki voi puhua sulle yhtäkkiä asioita. Mä oon senkin nähnyt, että todellisia Pyhän Hengen sanoja tulee täysin muistisairaalta ihmiseltä ja ne asiat on vielä kaiken lisäksi toteutu heti välittömästi siinä vuoden sisällä. No sitten tämä on muutamia esimerkkejä, että mitä asioita, mistä voi tarvita vapautumista. Anteeksi antamattomuus, katkeruus, epäily, hylkääminen, viha, syyllisyys, mustasukkaisuus. Tuttuja juttuja, tuttuja asioita, eikö? Yksi vaan huuti, että joo, aamen. Joo. Sulla voi olla vääränlaisia sielun siteet. Anneli, annatko mun kännykän? Tai anna olla, ei tarvi. Oliko se paikalla? Ei tarvi, sori. Tämä nyt oli vähän viisastelua. Sä voit olla sielun site tuohon kännykkään. Jatkuvasti kattelet ja luet ja mietit, että hetkinen, mihin se jää, että mä nyt... Ai hetkinen, katsotko sen Se voi olla eläimiä sielun, väärällään sielun sille voi olla, katkaistaan kohta siteet ja Telia sanoo irti itsensä jo. Sielun siteitä voi olla ihmisiä, eri ihmisiä, idoleihin, autoihin,
harrastuksiin. Oma keho. Pautsi sentään. Hyvin pyyhkii kuule. Jos mä pysyn tässä kondiksessa vaan. Se voi olla myöskin sitten, sielunsiteitä voi olla vääränlaisia sielunsiteitä vanhempiin tai äitiin tai kontrolloivaan äitiin tai johonkin tällaiseen. Ne voi on vääränlaisia, koska Jumalahan on tarkoittanut hyviä sielunsiteitä, että niitä on. Puolisoiden välillä, äiti, tytär, poika, tytär, isä, äiti, mitä näitä nyt on tälleen. Mutta ne voi olla myös vääränlaisia. Ja ne voidaan katkoa. Ne voi olla johonkin veljiin tai siskoihin tai minkälaisia juttuja tahansa. Ne voidaan katkoa Jeesuksen nimessä. Pyytää anteeksi, että ollaan osallistuttu, ajateltu niistä asioista. Ja Herra vapauttaa niistä. Sitten on kapinallisuus, passiivisuus voi olla tahdon puolella esimerkiksi, missä on demoneita, väittelyt, itsekeskeisyys, itsepäisyys. Kun mietitään niitä asioita, niin siellä voi olla myös demoni takana, että jatkuvasti on niin kuin viemässä, aina on riitaa jonkun kanssa tai jotain muuta. Riippuvuudet, alkoholi, huumeet, tupakka, tuhlaus. Bulimia, anoreksia, hengelliset synnit, noituus, okkultismi, ylpeys, pelko. Mä oon vapautunut monesta pelosta. Mun rakas vaimo ja eräs toinen sisar rukoili mun puolesta puolisen tuntia, niin 6-7 erilaista pelkoa lähti. Jumala näytti, miten ne, muutamia niistä, mitä oli, miten ne oli tullut, vaikka mä en itse tiedostanut, enkä tiennyt ollenkaan. Se voi olla joku onnettomuus, yhtäkkinen onnettomuus, auto-onnettomuus, kaatuminen, liukastuminen, mikä tahansa tuollainen äkillinen juttu. Siitä voi yhtäkkiä tulla pelko, pelohenki sisälle. Sitten hengelliset synnit, aina me joo, mä siitä sanon, kielen synnit, valehtelu, juoruulu, pahan puhuminen. Kato muualle. Sinun vaimia kyllä ekaa katoi. Ei kehdu katsoa uudestaan. Loisto, veli, Tume. Tumen kanssa on ihmeellinen liikkua. Ihmisiä tulee uskoa tuolle paranee sairauksista, kun kävelee tuolla kadulla. Demonit eivät halua sun tietää totuutta. Eivätkä ne halua sitä, että sä vapaudut niistä. Sä voit, jos pelkää tai epäilet tai ajattelet, että demoneita, että ei ne varmaan, ei mussa eikä. Monesti se demoni ei ole sun vika, että se on siellä. Joskus on, mutta monesti ne on tullut joko sukua pitkin, tai sitten on tapahtunut asioita sun elämässä, missä niitä on tullut. Että ne voi olla jossain, no tänään nyt on äärimmäisiä esimerkkejä, joku raiskaus tai kova pahoinpitely tai joku tällainen, missä sä oot ollut osallisena, saavana osapuolena, niin kuin ottavana osapuolena, niin siinä on voinut tulla demoneita tällaisissa tilanteissa. Sukulinjaa pitkin. Anneli vapautui, se oli sodan kauhuista, joo. Anneli on syntynyt sodan jälkeen. Anneli on vapautunut sodan kauhuista, hänen isänsä ja äitinsä oli kummatkin sodassa eturintamalla, molemmat siellä, ja tullut pelkoja tai kauhutilanteita tullut siellä ymmärrettävistä syistä. Niin sitten Anneli sai vapautua tällaisestakin asiasta esimerkiksi. Niin ne on niin, niin valtavia juttuja, että sitten ei niin kuin pyhä henki voi tehdä vaan ne asiat. Ja näyttää sulle, että mistä tarvii vapautumista.
Demonit estävät sinua elämästä yltäkylläistä elämää Kristuksessa. Ne estävät sinua olemasta se instrumentti, mihin sinut on tarkoitettu. Jumala haluaa käyttää sinua, mutta demonit pistää jarruja, kapuloita rattaisiin. Ja sitten sä osoittelet ja piikittelet kaikkia ja sä pääset itse niissä asioissa eteenpäin. Et ne yrittää langettaa sinut samaa syntiä uudelleen ja uudelleen. Ja kun demonit tunnisti Jeesuksen, niin Jeesus sanoi vaan, että lähde hänestä. Jeesus vapautti ihmisiä julkisesti, synagogassa, kaikkien nähden. Ei menty mihinkään takahuoneeseen, että mennään tuonne alakellariin, ettei kuulu huuto eikä parkuna sieltä, vaan Jeesus vapautti siellä, missä ne ihmiset oli ja missä ne tarvii vapautumista. Toki on sielunhoidollisia juttuja, mitä on hyvä hoitaa muualla ja kaikki. Sehän on selvä juttu ja tarvitaan keskustelua, että päästään itse vähän kärryille, mitä voi olla asioita. Että tieto antaa. Jeesus oli tietotuus ja elämä. Hän oli myös valo. Valo tuli elämää, tieto tuli elämää. Se tarkoittaa samaa. Valo tuli elämää, tietoa tuli. Pimeys on taas tietämättömyys, ymmärtämättömyys ynnä muuta. Eli mikä hänen äänensä on? Kun ne ihmiset ihmetteli, että onko tämä joku uusi oppi. Anneli puhui äsken uudesta opista, pari sanaa mainitsi, mutta tässä puhutaan niin kuin eri asiasta. Onko tämä uusi oppi, kun ajetaan demoneita ulos? No se periaatteessa oli silloin, kun vanhan testamentin aikaa, kun Jeesus, ennen Jeesusta, niin demonisoituneet ihmiset, ne joko kahlittiin tai kivitettiin. Mutta nyt Jeesuksen nimessä ja veressä voidaan ajaa demonit ulos. Siinä mielessä oli tietysti uusi oppi, mutta se sana tarkoittaa sitä, että mikä hänen äänessään on, mikä vaikuttaa. Jeesuksen nimessä lähde ulos hänestä. Niin se sana, ääni, puhe tekee sen työn, että päästään vapaaksi. Jeesus on sen valmistanut Golgatan ristillä ja tehnyt niin selväksi kuin olla voi. Et me ajetaan demoneita ulos Jeesuksen antamalla auktoriteetilla ja hänen nimessään. Tästä on laajat opetukset ja nyt ei puututa niihin. Mutta sanotaanko itsemmelle, että tänään on vapautumisen päivä. Tänään on vapautumisen päivä. Halleluja, aamen. Vai siirretään tuonne syksyyn. Meillä on syksyllä se seminaari. Olkaa kuulolla Ruoff Finlandin sivulta ja Facebookilta me ilmoitellaan siitä, että me pidetään syksyllä eheytymis- ja vapautumisseminaari täällä. Niin tulkaa sinne, se on luultavasti kaksipäiväinen seminaari ja sitten Terhi ja Anneli ja minä varmaan ollaan opettajia, jos ketä muita ehkä sitten Herra lähettää, niin sitten sen mukaan mennään. Mutta sitä ennen, miten sä voit valmistautua siihen, niin tässä on yliluonnollinen vapautuminen kirja. Sun täytyy lukea tai ostaa tämä kirja. Siellä on joku kirjapakettikin, joku toisen kirjan kanssa, mutta kirjapöydät näkee paremmin. Tämä on sielulle, mielelle ja tunteelle, eli yliluonnollinen vapautuminen, Guillermo Maldonadon kirjoittama kirja. Jos tarvitset itse vapautumista tai haluat auttaa toisia siihen, yliluonnollinen vapautuminen tarjoaa ratkaisuja vihollisen kukistamiseen. Sen tuloksena voit nauttia rauhasta, vapaudesta, hedelmää kantavasta elämästä. Eli vapautuminenhan tarkoittaa sitä, että me tuodaan järjestys sinne, missä on epäjärjestystä. Jumala haluaa tuoda järjestyksen sun elämää niillä osa-alueilla, missä on epäjärjestystä. Jeesuksen nimessä, aamen.